Martens, Essi, Kara valmistautuvat matolle 3. Hyvä Katri. Rohkeasti vaan Katri. Oh. Anna vaan Essi. Joo, hyvä Katri. Äkkinen. Ojakäin. Nyt siitä Essi läpi. Jalat ympäri. Nyt se ylävartalo Essi ensin haltuun. Siinä on se Essi vähän jujia, vois koittaa sen kaivolla. Hyvä Katri, hyvä. Essi, seuraavan kerran kun käsi on tässä, niin Valma otetaan. Ote. Yö alapuolinen ote oli kyllä äsken. Ote. Ai Essi vai? Hyvä Katri. Tää pystyy Katri. Tää pystyy. Kaulusote. Nyt Essi semmonen ote, että se... No niin, kauluksiin. Kaulus. Nyt liikkeelle Essi ja sitten töitä. Oi, hyvä. Jatkuu. Paketti kiinni Essi. Jalat kiinni. Painetta sinne nyt. Jalat kiinni. Hyvä Essi. Painetta vain. Kiertää. Jalat kiinni vielä. No, pidä jalkaa. Essi ylävartalo kiinni. Nostapa pikkusen näin käteen. Sieltä se käsi. Pidä jalkaa. Josta vai sinne käteen. Hyvä Katri. Kaulukseen Katri. Kaulukseen käsi. Kaulus. Alakautta kaulus. Tee se liikkeelle. Joo, töitä käsillä. Noin just. Hyvä Katri. Noin justiin. Mene. Kosti ylävartalo haltuu. Hyvä. Oho.